Okei, heippa vaan, Tontsa täällä ja tänään tehdään back opening. Tää ei oo mikään pitkä back opening, koska tässä ei avata montaa pakkaa, mutta ne paketit on sitäkin parempia, koska mä avaan tänään 2 Team of the Week -pakettia, sellaista mistä saa yhden inform pelaajan. Ja sitten mä avaan myös Ultimate Pack. Minkä saisi olla niistä Food Birthdayn aikana tehdyistä Squad Building Challengeista. Ja sitten mä avaan myös muutaman ihan normaalin tällaisen spesiaalipaketin. Joten joo, eiköhän vaan aloiteta. Elikkä mulla on kai joku 7-8 pakkaa tänään. Mun itse asiassa piti säästää suurin osa näistä niinku totseja varten, mutta en mä vaan malta. Nyt lähdetään pidemmittä puheitta avaamaan ja katsomaan, että tuisko mulla nyt taas pitkästä aikaa vähän parempaa onnea kuin mitä mulla viime aikoina on ollut. Se ei ollut mitään uskomatonta. Tässä on siis tää Team of the Week. Tässä on kai 8 walkout-pelaajaa, jos mitä mä nyt on muistan. Että se olisi niinku Cavani, Hazard, Son, Özil, Robben, Lahm, Oblak ja Dybala. Tää on mun kakkoskäyttäjä. Tää ei ole niin tärkeä. Joo, katsotaan mitä me tällä saadaan. Katsotaan ensin tää Prime Cold Players Pack alta pois. Ei oo walkout. Onko hyvä pelaaja? Ei. Itse asiassa on ihan ok pelaaja. Sieltä tulee Bailly nimittäin. Pistää muut klubiin vaan suoraan. Ja nyt sitten katsotaan mitä mä saan Team of the Week -paketista. Mä veikkaan, että se on Bastosta. Mä oikeesti veikkaan, että se on Bastosta. Oh please, walkout. Ei oo walkout. Fuck off. Come on. Turnstra. Oh god. Ei mikään paras alku, mutta nyt siirrytään sitten mun toiselle käyttäjälle. Tavataan tässä järjestyksessä, miten tämä menee. Tää on 2 rare gold packia. Yksi hyvä pelaa tähän back openiin. Oliko se walkout? Ei se ollut walkout, se oli vaan hidas. Tollain. Sitten tulee Eto'o. Ei nyt oikein natsaa nää. Seuraava paketti, rare gold pack. No niin, come on. Tehdään näin. Tästä ei kyllä ikin seuraa mitään hyvää. Ei oo walkout. Olisiko spes? Tuu. Nää paketit on ihan kammottavia nyt. Siis tää on backlog. Sitten Prime Cold Players Pack, no niin, come on, antakaa sitä walkouttia. Sitten on ikuisuus, kun mä oon saanut walkoutin. Iso flare sentään, yes. No vitsi, on Camille Glick. 84 tasoinen, ei siltä mitään. N-Y-T. Nyt! Ei vittu. Jos ei oo Balotelli, niin se on ihan kurva. Se on huonoin noista kaikista. Nyt kokeillaan taas tätä, että avataan yksi bronssipakka tähän väliin. Sale täyttyy aika bronssi-informi. No ei tietenkään. Saadaan tällä hyvä tuuri tohon viimeiseen pakettiin. Tästä voi saada vielä niitä Food Birthday -pelaajia. Antakaa nyt edes tästä jotain. Please, come on. Eikä. Se on iso kohleen. Bullshit! Yes. Bullshit! Icardi, Höfedes, Mertesa. Mitä mä teen näillä? Oh my... Tää on ihan kammottava paket. Okei. Okay. That was shit. Jos me nyt yksi asia opittiin tästä nyt ainakin, niin ainakin se, että kun noi pakat oli niin huonoja, niin ainakaan niihin ei ikinä kannata käyttää oikeeta rahaa. Jos te silti haluatte joskus ostaa vaikka FIFA pointseja, niin mä näytän nyt teille itse asiassa ilmaisen tavan, että miten te voitte hommata itsellenne silloin täällä FIFA pointseja. Ja miten se sitten on mahdollista, niin sellaisella sovelluksella kuin Cash for Apps. Ja miten te saatte sen sovelluksen, niin sen saa siis Applelle sekä Androidille. Ja mä oon pistänyt tämän videon tietoihin linkin, millä te pääsette siihen sovellukseen, lataatte sen siitä. Ja mitä sillä Cash for Appsilla siis tehdään, niin sillä kerätään pisteitä. Ja niillä pisteillä sä voit ostaa itsellesi erilaisia giftcardeja, niin kuin just vaikka Xboxille ja, tai Playkalle tai vaikka Steamiin tai G2Ahin. Niillähän sä voit ostaa siis tietenkin kaikkea muutakin kuin FIFA pointsia. Sä voit ostaa niillä FIFA pointsia tai sä voit ostaa niillä jotain pelejä. Elikkä se on aika kätevää. Ja sitten miten niitä pisteitä taas täällä sovelluksella kerätään, niin no ensinnäkin kun sä lataat sen sovelluksen, niin se pyytää sut sellaista invitation codea. Siihen laitat X tontsaa, niin sä saat siitä jo pisteitä. Toinen juttu mitä täällä sovelluksella sitten tehdään, niin sä lataat, se ehdottaa sulle sovelluksia, mitä sä voit ladata. Lataat sen, ja sit sä saat siitä aina tietyn määrän pisteitä. Sä voit poistaa sen sovelluksen heti sen jälkeen, kun sä oot ladannut ja saanut ne pisteet, joten no problemo.
aina vaan lataat vaan niitä sovelluksia niin paljon kuin mitä se siihen vaan ehdottaa. Sitten sen jälkeen voit poistaa sen sovelluksen ja sitten saat sillä tavalla kerättyä niitä pisteitä. Sitten kun sä oot saanut kerättyä tarpeeksi pisteitä, niin sitten sä voit ostaa niillä pisteillä itsellesi giftcardeja. Käytännössä sulle ei mene mitenkään tähän rahaa. Ja mä itse asiassa nyt näytän teille tämän prosessin, että te näette, että tää on oikeasti ihan legit. No niin, tässä nyt on sitten tää, missä on näitä appeja. Tässä on mulla nyt 1, 2, 3, 4, 5 eri appi, mitä tää on. Ja sitten jos mä otan push-up-ilmoitukset, mä saan siitä myös pisteitä. Ja mä en tiedä, mulla on iPhone 4, joten mä en niinku pysty varmaan ihan näitä kaikkia lataa, koska ne vaatii yleensä joku iOS tai jonkun semmosen, mut siis... No niin, nyt tää heitti mut tänne App Storeen. Tää nyt ei oo kyllä se peli, minkä mä yritin ladata. No, asennetaan se nyt vaan tosta. A few moments later. Joo, elikkä mä nyt latasin ton appin, mitä se ehdotti. Se on jännä, että se antoi mulle eri appin kuin mitä mä halusin lataa, mutta sillä nyt ei oikeastaan mitään merkitystä. Tärkeä oleellista on se, että mä saan nyt ne pisteet tästä. Tää on tyyli joku ihan turha peli, mut siis se ei oo se pointti. Mä käännös vaan avaan, ootan, että tää peli aukee. Sale vois alkaa oikeesti pelaamaan tätä. Mitä sanoisit, jos mä alkaisin tekee Jewel King Let's Playtä? Kuulostaako hyvältä? Musta se ainakin kuulostaa tosi hyvältä. Tos lukee play, mä painan nyt ton play, niin haluan varmuuden vuoksi. Mut kutti, enpäs pelaakaan. Nyt mä menen takas tohon Cash for Appsiin. Ja boom, kuten näette, nyt mulla on siellä 101 pistettä. Ja nyt mä voin ihan huoletta mennä vaan poistamaan sen pelin, minkä mä latasin. Ja sehän nyt poistui sitten se, mikä peli siinä oli, niin noista mun latauksista. Ja aina mikä mua ihmetyttää on se, että miksi se antoi eri pelin, mutta siellä nyt ei sillä tavalla mitään merkitystä. Sitten kun mä vaan lataan nää kaikki tästä, niin silloinhan mulla on ihan mukavasti näitä juttuja. Totta kai rewardsit maksaa aika paljon. Tai siis niinku esimerkiksi joku kympin giftcardi tai tällainen maksaa, niin se maksaa kumminkin 2000 pistettä. Mulla on nyt vasta 100, mutta siis jos tätä tekee vaikka pari viikkoa, että aina menee lataamaan ne jutut, mitä tuolla on. Plus, täällä on sitten lisää juttuja vielä tässä. Kun on tehnyt 4 tollasta latausjuttua, niin silloin voi tehdä näitä täskejä. Ne on niinku, että sä voit katsoa mainoksia, sit sä saat niilläkin pisteitä. Elikkä kun näitä on tehnyt tarpeeksi, niin silloin näillä pisteillä sitten pystyy ostamaan noita giftcardeja. Ja silleen tää sovellus toimii. Mutta siis joo, tietenkään toi nyt ei oo mikään sellainen, että sä teet tota sä lataat toi ja sit se on 2 tunnin jälkeen ja sulla on niinku 2000 euroa ja sitä giftcardeja itelläs. Koska jos sen pystyis tekemään silleen, niin syntyis massiivinen inflaatio just näihin kaikkiin pelikauppoihin ja se ei oo toinen sovelluksen tarkoitus. Mutta joo, mä nyt halusin näyttää tän teille, koska joillain voi olla pieni ongelmia vaikka just niinku Fifassa rahan kanssa ja sitten tällaiset pienet FIFA points boostit tai tällaiset pienetkin boostit, niin voi olla aina hyödyllisiä. Toi on kumminkin ihan ilmasta. Et se ei maksa mitään, sä vaan lataat sovelluksia sun kännykkään ja sit poistat ne sen jälkeen, kun sä oot saanut ne pisteet ja boom. Mutta joo, ei mun sitten muuta. Käykää katsoa tosiaan toi Cash for Apps, linkki tossa mun videon tiedoissa. Ja jättäkää tykkäys jos piditte, ei muuta, se on sitten ensi video, mä olin Totsa ja moikka moi. The rain is on the window, the lights are in the sky. My dear, we have to leave before the floor is where we lie. The driver's in the car, he'll take us to a bar. A bar that be so dark that we forget just who we are. I've rented out our past.